Terve taas ja tervetuloa vanhan heviän turinotten pariin. Ja jos oot kanavalla uusi, niin pistä kanava tilaukseen, jos kiinnostaa tällaiset heviäjän turinat. Ja pistä sitä kellosta muistutukset päälle, niin sitten tiedät, että milloin tulee taas uusi video. Ja tämän kertaisen videon aiheena niin on kirppislöydöt, eli tuli käyty tuossa kirppiksellä, paikallisella kirppiksellä, niin katsotaan mitä sieltä tarttuu mukaan. Mutta mennään videon pariin. Eli tuli tänään pyörähdettyä tuossa Kouvolassa kaupoilla ja huomasin siinä sitten kymppitorikirppiksen lähelle veturiin ja käytiin sitten pyörähtämässä siellä ja vähän oli ajatuksenakin, että menen katsoa löytyykö sieltä vinyylejä tai yleensäkin jotain levyjä. No mitä sieltä löytyikin, muutama levy ja suht edullisellakin. Ja ensimmäinen mikä tarttu mukaan oli Doron Fear No Evil-levy. Vihko löytyy vihkonen, mutta siitä on lähtenyt kyllä noi kannet vihkosta irti. Mut euro 20, niin ei paha. Sitten löytyy Mokomaa Kurimus. Viisi vuoden aikaa ja tämän maailman ruhtinan hovi. Kolme levyä, 3,5, 3 euroa tsipalle suurin piirtein kympillä, 3 mokomaa. Aika hyvä ostos. Tosiaan tuli vähän kuunneltuukin. No Doroa tuli kuunneltua sieltä Kouvolasta tullessa jo. Ja vähän Mokomaakin. No Mokoma nyt on kuunnellut. Ei nyt niin hirveesti ei ole tullut kuunneltua, mutta Mariksessa kävin keikalla. Siitä löytyy video. Laitetaan siitä vaikka linkki tosta. Sitten löytyy Creatorin Hordes of Chaos. Tupla CD, 5,5 euroa. Ja oikein löytyy vihkotkin sisältä ja katsoin, että levytkin on ihan hyvässä kunnossa ja kannet muutenkin suht hyvässä kunnossa, että ei niinku oikein, no pitää tietysti vähän käytön jälkiä, mutta ei ole mitään, että nyt olisi jossain autossa pyörinyt hirveästi. 5,5 euroa, not bad. Ja sitten oli yksi ihan sattumanvarainen, semmonen kuin Seven Against, Beneath the Shell. Ja kuuntelin tuossa kotitullessa silloin, ihan pirun hyvä levy. Suosittelen kyllä ehdottomasti. Ja niin tosiaan suosittelen kyllä. Mitenkö mä sanoisin? Eka kerta kuuntelin, ikinä kuullutkaan koko bändistä, mutta vähän reilu 2 euroa levy, niin ei nyt oikein voinut jättää hyllyykään pyörimään. Tosi yllätys oli, miten hyvä levy. Genreen nyt en osaa sanoa, ei tää nyt mitään melodeath metalliakaan oo. No sellaista nu-metallin tyylistä ehkä, ei perinteistä heviä, mut tosi positiivinen yllätys. Mun mielestä tää on niitten debyyttilevy, tää on vuodelta 2015. En käynyt katsomassa
sen kummemmin googlettamassa, että löytyykö niiltä uudempaa matskua, mutta suosittelen tutustua kyllä, kyseiseen yhtyeeseen. Seven Against, Beneath the Shell. Elikkä tollaset levyt tuli bongattua Kouvolan kirppikseltä. Vielä jäi osa kirppiksestä kiertämättäkin, että saattaisi sieltä löytyä, no vinyylejä mä selailin pikkasen, siellä oli muutama isompi nippu vinyyleitä, mitä jäi katsomatta, mutta ne on vähän kyllä tuppaa olemaan aika lailla tuollaista klassista ja iskelmää finhitsiä, mitä noita kirppiksiltä noi vinyylit on. Mut voihan se olla, että sieltä joskus sattuisi jotain helmiäkin löytyy. Tampereelta ostin kirppikseltä Waspin Fuck Like a Beast vinyylisinkun, maksisinkku. Taisi olla, joo, maksisinkkuhan se oli, kun se kerran iso oli. Niin kyllä sieltä aina joskus jotain löytyy. Mut tämmönen video tällä kertaa. Pistä vaikka kommentteihin, käytkö itse kirppiksiltä hakemassa, etsimässä levyjä. Ja jos käyt, niin mitä sieltä on löytynyt viime aikoina? Mikä on semmoinen helmi, minkä oot löytänyt kirppikseltä? Mut kiitos kun katsoit videon tänne asti ja ei muuta kuin palataan seuraavissa videoissa taas asiaan. Kiitos ja morjens.